Thank you. Kiitos. Thank you for your invitation. Kiitos kutsustasi. Thank you for your letter. Kiitos kirjeestäsi. Thank you so much for inviting me. Kiitos paljon kutsustasi. Thank you so much. Kiitos paljon. Thank you very much. Kiitos paljon. Thanks a lot. Kiitos paljon. Thanks for your help. Kiitos avusta. Thanks a million. Kiitos miljoonasti. Thank you for coming to meet me. Kiitos, että tulit tapaamaan minua. Thanks for bringing me here. Kiitos, että toit minut tänne. Thanks for coming over tonight. Kiitos, kun tulit käymään tänä iltana. Thanks for your explanation. Kiitos selityksestäsi. Thanks for the compliment. Kiitos kohteliaisuudesta. Thanks for the information. Kiitos tiedoista. Thanks for your understanding. Kiitos ymmärryksestänne. Thanks for accepting. Kiitos hyväksymisestä. Thanks to you. Kiitos sinun. Thanks to all. Kiitos kaikille. Thanks to God. Luojan kiitos. Thanks again. Kiitos taas. Thanks to my family. Kiitos perheelleni. Thanks to meet you. Kiitos tavastani. Hei hei kiitos.